No, hyvää huomenta Siuntiosta. Kello on vähän yli 9 lauantai-aamuna. Ollaan tässä Marta ja pojan kanssa työmaalla. Mulla on tässä jonkun verran kauppaa. Asiakkaat tulee klapikoneita ostaa ja moottorisahaa ja muuta, mitä on sovittu. Näköjään se kannattaisi lauantainakin olla auki. Ja ollaanhan me auki silloin, jos mä oon täällä ja useimmiten on lauantaina täällä kyllä monta tuntia, että on mahdollista tehdä kauppaa. Mutta mulla on pari tärkeää asiaa. Nyt on kun sanoin, se Pyhäjärven reissu, niin aika kalliisti sinne rekalla ajoinkin, mutta se oli kumminkin semmoinen reissu, että ihan sama vaikka ajasin kuinka monta kertaa tyhjällä rekalla sinne, kun samalla auki ja muita asioita saattaa noilla reissuilla tulla hyviä tapahtumia niin sanotusti, kun tutustuu ihmisiin. Ja mulla tuli tämmöinen nyt niin kuin kuolinpesästä jääneitä koneita, niiden kauppa aika paljon koneita siinä menee koko kesää kaupatessa, niitä siinä on niinku parisenkymmentä konetta ja laittelen pikkuhiljaa niitä sitten huutokauppaa ja joko puutukkuri huutokaupassa tai sitten huutokaupat.comissa. Ja nyt on tässä huutokaupat.comin puolella, niin täältä löytyy, kun menee huutokaupat.comiin ja sieltä ottaa sitten työkoneet ja sieltä ottaa sitten maatalouskoneet tällä hetkellä, niin rupeaa tulemaan näitä, mitä puutukkurilla on tai meidän kautta on myynnissä. Ja no itse asiassa se on niin, että me on lunastettu ne kamppeet, mutta varmaan ne ei kerkiä sinällään käydä meidän nimissä, esimerkiksi ne rekisteröidyt koneet, mitä siellä sitten on, mutta ne ei ole nyt tässä vielä myynnissä, vaan tässä lähettäisiin semmoisesta, että täällä olisi mihin asti minä joudun nyt sellaamaan tätä sivulle 3 tai 4. Täällä on esimerkiksi Junkkari Simulta kylvökone, tosi hyvä kuntoinen kylvökone, mutta kun 4-5 vuotta on ollut pölyttymässä vaan, niin ja aivan on maalit vielä tallessa tuolla ja kaikki nämä miksikä näitä sanotaan, näitä, missä tuo hiiri, niin ne on hyvässä kunnossa. En ole niin asiantuntoinen. Tässä on näköjään tarjottu 500 € marginaaliverollisia, kun ne tulee suoraan sieltä, että ne ei niin kuin ole alvillisessa toiminnassa enää sitten olleet, kun se on mennyt sinne pesään ja ne ei ole alvivelvollisia. Ja sitten mullakin ne sitten, kun on myynnissä, ne menee marginaaliverollisena. Että se, tuossa on tuo kylvökone, sitten siellä on karhi, se myyä eniten tarjoavalle ja sanotaan, että kaikki kyllä pyritään myymään, jos vaan tulee hyvä asiallinen tarjous, mutta en viihtinyt joihinkin laittaa. Tämä on vaan jäänyt tuonne nurmikkoon tuo jousipiikkikarhi. Sitten täällä on Amazonen apulannan leviitin. Tämä on yhden kerran kylvetty vaan 1402. Tämä on kans niin maalit oli, mutta se on 6-7 vuotta ollut sitten sen jälkeen siellä vain kuivassa hallissa kaikki nämä on ollut. Paitsi tuo karhi tietenkin, noista näkee kuvistakin, missä ne on ollut. Ilman mitään väittämätä. Levikepyörät oli sitten kahdet. Löytyyköhän ne täältä? Ei jostain syystä maatalouskoneista löydy, en tiedä. No Raju nimellä ainakin varmaan tulee toiset. Molemmat löytyy Raju nimellä. Eli täällä on Michelinin renkaalla 650, 6538, ja onko tämä irrotettavalla välivanteella, vai miksi tätä nyt sanotaan sitten, rajun vanteet. Tosi hyvät kumit, mutta kun pitkään seissut tuolla, niin näissä kuvissakin näki, että on pikkusen näistä tämmöisiä pikkusia roiloja nuissa, mutta ne oli niin kuin täysin ehyvät kyllä ja ilmat sisällä ja leveät, hienon näköisethän nuo tietenkin on. Ja sitten on toiset on palalaikka. Nämä nyt pyritään myymään nämä keskiviikkoon mennessä, kun kylvökausi ja tämä päällä. Ja näitä muita vehkeitä, mitä siellä paljonkin oli, niin laittelen sitten myöhemmin ja katsotaan, mitä kautta niitä myyä. Mutta tommosia, niin menkääs huutaa ja sieltä Pyhäjärveltä sitten on niiden nouto. Siinä on nämä sähköpyörät nätisti. Niitä on jokunen myyty, mutta ainahan sitä toivoisi, että niitä menee enämpi. Ja siinä on Martta. Nouhi.
Ekkosaha on meillä tuo akkusaha nyt käytössä. Mä näytän tuossa, miten se tuota sahaa. Yllätyin eilen, pahanpäiväisesti yllätyin, kun se luppaa 18 000 kierrosta minuutissa, niin tuota, kyllä muuten vaikutti, että se voisi pitää paikkansa. Ja sitten tuli tuota, Valliuksen kaveri kävi tuota kasaamassa myyntitelineen, ja nyt on nämä uutuusmallit, joita ei oikeastaan ole vielä kovinkaan monella. Meillä on, mutta ei ole kovin monella Suomessa, ja mitä oli, niin tarkistin taas sitten hinnat, että vaan jouvu mitenkään kenenkään uhriksi maksaa liikaa näistä samoista tuotteista. Miksi maksaisit turhaan enempi tänäpänä, kun rahaa ei kasva puussa? Niin 2500 ja 3 tonninen on nämä uutuudet, ja 2200 on vielä vanhaa mallia, mutta erittäin suosittu malli. Ja sitten Valliukselta sanottiin, että heillä ei haittaa, vaikka on muiden hitsauslangat ja nuo telineissä, että ei ole mitään ei haittaa heitä. Sitten on tuommoinen vaunu, johon saa kaasupullon ja hitsauslaitteen, ja sitten Parveltiin Jouko ja Ainoon tuota vanhemman pojan tekemiä näitä Parvelt-merkkisiä hitsauskypäriä, joita Vallius sitten myypi. Lähdetään kahtoon työmaalle. Tuota, meillä on 60 litraa säkkiä säkitystä ja kahdella koneella lopsutetaan puita. Ja, niin tuota, tehen mä niistä sitten video vähän sen kanssa tähän jatkeeksi. Martta olisi jo niin kuin menossa. No niin, pojat, tuota, pahoittelen nyt heti ensi alkuun sitä, että en aio tuota esimerkillisenä kauppiana ruveta nyt laittamaan mitään hirmusuojaa ja turvavarusteita. Luotetaan tuota hyvään tuuriin, että en sahaa jalakkaan. Kuuluisat viimeiset sanat, että minä tuosta äkkiä sahaa ja näytän teille, niin tehän olette kuulunne. Mutta tosiaan tämä Ekkon akkukäyttöinen moottorisaha, niin on hinnoiteltu sillä tavalla, että akun saa ostaa erikseen, laturin erikseen ja saha erikseen. Sillä samalta sivulta, missä tämä saha on, niin voi kerätä tai siirtyä linkeillä sitten näihin toisiin tai ehtiä ne. 310 akkusahaa jäi, mutta kun teräketjuöljyä siihen ja tuota 1,1 millisellä ketjulla. Ja tämä on semmoinen, että tämä kiihtyy peijonasti. Eli että tuosta vaan painetaan ja suovuttaa täydet kierrokset sitten jonnin ajan kuluttua. Mutta tuosta tietenkin niin tuota, otetaan nyt ensimmäisessä sitten tuommoinen puu. Tämä on jokki reilu 20 senttiä tuo puu. Tuota niin, tämä on tässä niin kuin aika näppärää, kun nämähän ei mene kaikki tuohon koneeseen, ei mahu mitenkään, eikä poika jaksa nostaa, niin katkaisee tässä ne ja sitten tuota. Ei tarvitse nylykyttää sitä, antaa sahan ja ketjun tehdä siinä työtä itse. Tämmönen näin. Nopea, helppo ratkaisu tuota akuuttia ongelmia. Aika mukava tämmöisellä tuota, kun nopeasti ei tarvitse ruveta kiskoa. Ja jälleen se savutus ja muu tuota mekkala on tuota pois silmistä ja korvista. Et sehän näissä on hyvä. Eihän ne tietenkään ihan niin tehokkaita ja sitten jo ei ole nyt testattu, mutta kyllä eilen sitä ei ole testattu, että kuinka kauan tällä nyt oikeasti niin kuin sahaisi, mutta tämmöisessä hommassa tosi hyvää, jossa sä teet pari tuntia ja meet tauolle ja akku mukaan lataukseen ja jos tarvitsee. Tietenkin tuossa on tuo kapasiteettivalo, että sitä nyt katsoo, jos se alkaa, mutta eilenkin se oli ykkösellä, niin vielä melko kauan sitkuteltiin sillä.
neljä pykälää on tuossa akun lataus varovaloissa. Se on nyt täynnä sitten. Helposti tuosta akku pois ja nuuhi. Näitä nyt yksi oli tuossa mulla saldoilla vielä. Niin tota, onpa likaiset lasit. Joo, antaa pojan jatkaa tässä ja minä menen tuonne. Mulla pitää ruveta nostelle ensin tuohon puita ja saahan nämäkin säkit tästä sitten käyttöön ja nämä ryöppeet. Voi että kun olisi tuota, hei, voi että kun olisi tuota, minä oikeasti minä katsoin, että briketointikoneita tai noita napurapapanointikone, mutta on ne semmoset hyvät tuota pellettikone, niin semmoset, joilla jotakin tekisi, niin on ne kyllä sen verran kalliita. Mutta olisiko täällä, tietäisiköhän kukkaa tässä niinku Uudellamaalla jollekin, että kuka ottaisi niinku vastaan tämmöistä matskua, että onhan meillä aika paljon jo näitä. Niin en välttämättä ruveta investoimaan. Tai sitten jos joku haluaa oikein eroa niinku omista tuota, semmoisesta pellettöntikoneesta, jolla nyt jotakin tekee. Ja muutaman tonne räpsyillä eteen mitään, ne menee vaan tukkoja eikä ne pidä. Yksikin maahantuoja sanoi ihan suoraan, että hän toi niitä, mukaan piti niin hyvä saksalainen kone olla ja tuotot. Ei ollut kuin puolet siitä, mitä luvattiin. Ja tuota, nämä olisi sitten semmoista, että jos täällä on niin kuin heppatiloja tieltä päin, niin tuota, täältä saa sitä käydä säkittää puruloisia. Tämä on kyllä jo liian täynnä. Niin tuota, ketkä tarvitsee purua täällä päin, niin joutuuko auton peräkärjyä jätesäkkiä mukaan ja lapiolla tuosta sua plappaa. Ja tuota, ja jonkun euron maksaa niistä, mitä kehtaa, niin se on ok. Niin on meille sitten, että viitittään kerätä niitä. Ja niin, ja Martta on vainunut minut. Ja tässä panna sulle mikrofoni ja kamera, niin nähtäis minkälaista se, minkälainen Martan päivä. Siinä sisältää 23,5 tuntia nukkumista ja jonkin verran tuommoista hieromista ihtiänsä. Milloin mihinkin, kun se haisee tarpeeksi ovelalle. Vai liekkö se on uinti ja aamu-uinti, pitäähän se tietenkin sekin suorittaa. Lunta kun ei enää ollut, mutta jotakin kun löytyisi, mihin voisi ihtiänsä hieroa, niin nuuhi. Kyllä. Niin tota, brigettiä, pellettiä, että pääsis koko näistä eroon tai sitten jos kohtuudella saisi vehkeet, niin voisi ostaa, kun sitä tulee melko paljon, sitä tulee meillekin. Kaikki nämä roskat, moskat, kun täältä kerätään maasta sitten puukepit ja jauhetaan, niin sitä on aika paljon. No joo, me vaihdettiin tuota asemaa, kun näyttää, että Martta ei ehkä enää minun kaveri, kun se oli täällä. Ensin se oli täällä tuomaalla, kun poika oli täällä ja sitten mä, että vaihtaa työasemaa, niin Martta meni sitten tänne, mutta nyt se lähti täältäkin jo johonkin. Tää ehkä nyt on enää kenenkään kaveri sitten. Mihin liian livisti. Minäpä kokkeilen tällä liskuttimella nytte. Olisi se mahtavaa, jos tässäkin olisi tuota, tuo... On se tuolla tuo Martta tulee nyt tuolta. Mahtavaa olisi, jos tässäkin olisi tuo pöytä. Rankka pöytä, mutta ei se nyt tähän hätään kyllä jou. Eikä tälle koneelle muutenkaan. Tämä saattaa olla nyt, että tämä olisi muuten myynnissä tämä japaatti. Saattaa olla, että mulle tulee tuossa kaupassa nimittäin sitten otan sen palaksi sirkkelikoneen, semmoisen isomman. Tämä tulee sille minkään koneen päälle. Kaihossa tulee ja menee, niin saadaan ottaa ja käyttää.
pienen tarpeen kone tämä on. Tämmösiä rankojen tekko. Se siitä. Tulee niinku sekaa puuta, laitetaan nyt tuota kaikkea mitä tuota löytyy. Kaikkia kivaa kympillä. Joo, en saa kuin muutama säkin tuolla tehtyä. Vettä on niin paljon sataa junna niin mä tänne, että mutta poika pääsi vauhtiin tuon kanssa melkein tarviin. Martta on vähän sisään. Kyllä vaan tuossa aikaa sitten ensi kevään. Ensi kevään ehkä niin näihin aikoihin tarkoitus on muuta tästä myöhemmin. Siinä on tuota kuorma päällä, joka mä sanoin, niin tuo pitäisi sitten viedä tuota Nummella maanantai tiistai. Antava vettä saattaa olla koko päivän tämmöistä, niin me lähdetään tästä, eiköhän tässä ole. Ja tässä on tälle päivää taas. Ei kello tai alko kaksi, mutta tässä on väliä. Todettiin, että vedetään kaikki puut, mitä sieltä tulee, mitä on lajiteltu pientä ja isoa. Rekoni on nyt viritelty silleen, että se on yksi semmonen lisäosa tehtaalta tuli, että se lähtee tuo ketju heti käyntiin. Ja sit mä vaihtoin ohuemman ketjun siihen, vähemmän lastua. Huomattavasti vähempi tulee lastua ja on kyllä tosi nopea isolla puullakin nyt, että ei sen tarvitse sen nopeampaa mennäkään kerta kaikkiaan. Katsotaan, jos siinä saadaan joku isompi puu siihen, niin saadaanko näytille, että mitä se... Sulla on tuossa 5 senttiä isompi puu, niin se on justi, saa koko ajan vaan työtä. Pienellä puulla joutuu pikkusen vastaille sitten. Ja tosiaan ketju lähtee heti käyntiin, se saavuttaa niinku huippukierroksen. Semmonen pieni lisäosa tuonne vain lisää, yks semmonen tuomittanut.